Hi, welcome back to the channel. So today we're going to be reacting to Jackie Bojokundi. I think this is Ika. Did I get that correctly? Please, I know I did not. Pardon me. This is the first time I'm going to be checking this, and this has a subtitle, or they said English words, I don't know. But let's check this out. Don't forget to like the video, share the video, drop your thoughts on the comment section, and I'll see you guys when we're done watching. Mutta muistakaa, tämä on myös naiset näin. Me miehet, me ajatellaan enemmän kuin mitä me sanotaan. Ja yksi sellainen juttu on, kun miehellä on vapaa päivä, ja nainen tulee kotiin ja kysyy mieheltä, tiedätkö mitä me tänään tehdään? Ja mies sanoo, ei, tänään me mennään Ikeaan. Okei, Ikean. Silloin se on mies, että jää, ainoahan se ihan kiva paikka. Ja vaikka täällä sanot, ei jumalauta, ei vaan jumalauta jaksais. Koska se on niinku Danten inferno. Se vaan pahenee ja pahenee, koska sun pitää mennä se koko paskan läpi. Mä muistin, kun me oltiin mun vaimon kanssa siellä, niin se oli heti innossa. Se heti juoksi niitä rappusia ylös ja sitten rupesi menemään niitä nuolia pitkin. Kato mitä, kato, ota mitä, kato, tän tarvitaan, kato, oi mikä pyyrä, kato, ota mitä, kato, ota mitä. We do that a lot. Kato, mitä, kato. Mä sanoin, ei tää koskaan loppu, mennään puolesta, hei, taivaan, hei, ihan pullot. Oh my God. Siellä jatkuu sama show. Kato, kynttilöitä, kato. Kato, niin mä ajattelin, jumalauta, kun meillä on sähkö himassa, perkele. Sitten kun sä tuut kotiin, sä oot, nyt pääsee sohvalle vähän niinku makaamaan. Ei! Sit sun pitää koota ne helvetit! Sit sä voit huutaa takas! Kato, ruumi puuttuu! Kato, ruumi puuttuu! Tää loppu! This was absolutely hilarious, and trust me, this is the first time I'm seeing him, and I'm definitely going to be checking more of his videos out because he's literally funny. His words have been put together perfectly well. This was nice and I literally enjoyed it. I hope you guys did as well. Thank you so much for sticking around with me this far. I'll see you guys in my next video, right? Bye, Moika.